Syksy on ihan parasta pukeutumisen aikaa ja se on myös farkkujen aikaa. Ja tänään mä näytän asuja 6 eri farkun kanssa. Nää on ihania, nää Lindexin Pedodenim farkut. Ne on superkauniita tänä syksynä, ne on mukavia ja ne sopii tosi monen erilaisen asun kanssa. Lähetään katsoa, miltä tän syksyn farkkumuoti näyttää ja mä näytän mun lempparit. Heti ensimmäisenä mun lempparit hannat. Nää on aivan ihanat, näissä on vaalea pesu ja mikä mulle on tärkeetä, korkea vyötärö. Varsinkin synnytyksen jälkeen mun mielestä on ihana, että vyötärö tulee korkealle, jolloin se ei paina tossa alavatsassa, vaikka mun synnytyksessä toi aikaa, niin tälle äiti-ihmisenä niin korkea vyötärö on aina hyvä ja se on myös syksyn muodissa. Nää istuu takaa todella hyvin. Nää imartelee mun mielestä tosi kivasti vähän tällaista muodokkaampaakin vartaloa ja laskeutuu todella hyvin lahkeisiin asti. Lahkeet on aika leveet ja näissä on ihanasti myös joustoa, eli ne on tosi tosi mukavat päällä. Toinen asu, mustat farkut ja valkoinen kauluspaita. Tää on mun go-to-asu. Aina jos asukriisi yllättää, niin ei tarvi miettiä sen enempää, kun laitat ne luottomustat farkut, mitkä istuu hyvin, mitkä on mukavat ja näyttää aina hyvältä ja siihen se valkoinen täydellinen kauluspaita, niin voilà, asukriisi on selätetty. Nää on ihanat ja ihan supermukavat jalassa. Ja myös näissä on leveät lahkeet ja korkea vyötärö. Kolmantena ihanat Betty-mallin farkut, vaaleet. Näissä on tosi tärkeetä, että löytyy se oikea koko. Nää ei anna periksi, joten on hyvä löytää just eikä melkein nappikoko. Mulla esimerkiksi menee näistä jopa 2 kokoa isompi kuin noista edellisistä mustista. Eli farkuissahan ei koskaan ole selkeä, että on vaan se yksi ainoa oikea koko. Vaan kannattaa rohkeasti vähän katsoa ja koittaa ja sit löytää se oikea koko itselleen. Ne on tosi tyylikkäät, menee fiinissäkin tilaisuudessa, suorat lahkeet ja semikorkea vyötärö. Mun mielestä ne on parhaimmat mustan tyylikkäät teepaidan kanssa. Ja siis nämä Lindexin uudet teepaidat on maailman mukavimpia. Mulla oli siinä ensimmäisessä asussa se valkoinen ja tätä löytyy myös mustana. Tämä on tosi paksu, jämäkkää materiaalia, eli tää on vähän sitten sellainen normiteeppari tyylikkäämpi vaihtoehto. Nää tulee olemaan mun syksyn luottopaidat. Neljännet farkut. Ja taas mä sanon tämän, mutta nääkin on mun lempparit. Nää on ihanat. Nää on mommy jeansit. Ja nää todellakin on tällaiset kunnon vanhaa ja mom stylit. Mulla on nyt näistä 2 eri kokoa, mitkä tulee eri asuihin. Ihan sen takia, että näissä on tosi iso ero riippuen siitä, että minkä koon ottaa. Näistä mulla on nyt 3/6 ja nää on tosi istuvat, tulee korkealle. Mun mielestä takaa pyly näyttää näissä tosi imartelevalta. Ja lahjo on just sopiva, niin ne on vähän fiinimmät. Mutta ottakaa vielä seuraavaa sun, niin näette sit, miten saadaan ihan vaan koko vaihtamalla tosi erilainen luukki aikaa. Mutta nää on syksyn must have. Aivan super ihanat. Viides outfitti ja aivan super ihanalla jeans-takilla. Edelleenkin kovaa kuumaa syksyn muoti on se, että on farkku yhdistettynä farkkuun. Eli periaatteessa tämä farkkutakki menisi kaikkien näiden farkkujen kanssa ihan super kivasti. Ja nyt varsinkin kun on vielä lämpimpi keleen, niin tämä on ihana ottaa ihan niin kuin ulkotakiksi. Farkut on nyt samat mallit, mitä edellisessä oli, mutta ne on 2 kokoa isommat. Eli nämä on 40, edellisessä oli 36. Ja aivan eri lukki. Tästä mallista mun mielestä huomaa just sen, että miten erilainen pelkällä koolla siitä mallista tulee. Ne on tosi renno, tosi semmonen easy going, kun sitten ne oli vähän skarpimmat ne aikaisemmat. Nää itse asiassa vaikka nyt on kaikista sanonut, että on mun lempparit, mut nää on ne de lempparit, missä mä tiedän, että mä tulisin asumaan koko syksyn, koska ne on niin mukava. Ja sit vähän pidimpää tilaisuuteen jotain skarpimpaa. Mut aivan super ihana. Farkulla. Tätä takia löytyy ainoastaan netistä ja on tehty kokonaan kierrätysfarkuista. Tässä ei ole käynyt mitään farkkuun. Kaikki vaan kierrätys.
ihan mahtavaa. Viimeinen kuudes asu ja taas farkkuu farkulla. Tää on mun mielestä aivan super ihana, nää sopii täydellisesti yhteen. Ja farkut on taas vähän istuvampaa mallia, mutta edelleenkin aika korkea vyötärö. Ja lakkeet voi pitää pitkinä ja ne sopii mun mielestä myös tosi kivasti käärittynä. Tennareitten kaa tai korkkareitten kaa tai loffereilla. Ja istuu myös takaa ihan super hyvin. Ja tää farkkuu farkulla yhdistelmä. Tää vaan toimii. Tää on niin tän syksyn muotijuttu. Ja toisaalta näitä voi yhdistää sit tosi paljon kaikkien muidenkin juttujen kanssa. Toivottavasti sä inspiroiduit näistä asuista ja ihanaa, kun olit mukana. Muista käydä katsoa kaikki Lindexin farkkumallit linkistä täältä alta. Ja muista osallistua ihanaan farkkuarvontaan, missä sä voit voittaa sun lempparifarkut itsellesi. Ihanaa, kuullaan taas vielä. Moikka!